Tervehdys! Tällä videolla tullaan näyttämään, miten nurmikko kalkitaan ja millä varusteilla ja millä kalkilla. Syy, miksi nurmikkoa tarvitsee kalkita, on se, että nurmikko saa ravinteet paljon paremmin ja savipohjainen maa niin tulee paljon ilmavammaksi. Sen takia kannattaa kalkita nurmikko joka vuosi. Nurmikon kalkitsemiseen tarvitset tosiaan tällaisen sirottimen tai sitten voit ihan käsin levittää. Mä itse tykkään tästä levittimestä, koska tällä saadaan tasaisesti jaettua se pihalle ja just oikea määrä neliötä kohden. Nurmikon kalkituksessa me käytetään tollaista Green Care nurmikon kalkkia, joka sisältää pikkasen typpeä, jotta nurmikko kasvaa paremmin. Ja sitten tässä on myös Grobiootti, hyötymikrobia, joka vahvistaa juuria ja auttaa niitä kasvamaan paremmin. Eli nyt on toi levittimen säiliö täytetty ja nyt mä näytän tässä mallissa, miten tää säädetään, jotta se kalkki tulee mahdollisimman tasaisesti ja oikea määrä. Ja katsokaa omasta levittimestä niiden säädöt niiden ohjekirjasta. Eli tässä tää säätö laitetaan tohon 8 kohtaan, niin sieltä tulee just sopiva määrä sitä kalkkia. Nyt on urakka aloitettu ja mä tästä lähden kalkitushommiin ja hoidan homman loppuun ja palataan sitten videon lopussa. Nyt on piha kalkittu. Seuraavassa työvaiheessa me tullaan näyttämään, miten nurmikko lannoitetaan ja siihen sitten taas työvälineet ja millä lannoitteella. Ja nyt kalkitsemisen jälkeen olisi hyvä pitää semmoinen 2 viikkoa taukoa, jotta toi kalkki ehtii imeytymään tuohon nurmikkoon ja se vaikutus alkaa toimimaan. Kiitos, että katsoit tämän videon. Ota Robottiruohonleikkurit sometilit haltuun ja tykkää ja kommentoi tähän videoon. Kiitos.